Morjens då. Joo, tehdään tämmönen pieni video. Se on niinku tota noin, niin 11. päivä syyskuuta 2019. Joo, ikä alkaa tuleen aika lailla. Mutta ei se mitään, sillä ei kiinnitä siihen huomiota. Eikä se mua niinku oikeastaan haittaa, että mä yleensä yleensä planariksi leikkaan, se on helppohoitoinen ja niin poispäin. Joku tuossa aikaisemmalla videolla sanoi, tai tuli semmoista kommenttia tästä Honor 9 Lite-puhelimesta. Tästäpä juuri, mistä muustakaan. Kuvanvakain ei ollut päällä. Ja mä en ole 6 vuoteen juonut mitään niinku kofeiinipitoista juomaa. Paitsi Mountain Dewia. Sitä mä pystyn juomaan. Ja silloin mä join Tölkin kokista, niin ihan valskas kädet sitten. Ne on ihan tasaiset. Joo, ihan tasaiset kädet. Elikkä mulla on toi essentaalinen vapina. Mä en niinku kahvia voi juoda ollenkaan. Sydän alkaa hakkaa ihan täysillä ja niin poispäin. Ei ole mitään vierotusoireita mistään. Ja sitten tää kuuluvuus. Tässä on tää kumi. Made in China. Tietysti. Niin, se tuollahan on noin toi mikrofoni, jutska. Se on vähän sen siinä ja siinä, että kuuluuko hyvin ja niin poispäin. Elikkä tässä on tää Honor 9 Lite. Älkää ostako Honor puhelinta. Siitä on jotenkin ollut huonoja kokemuksia. Ja kirppu todella kävin kurjussa, kun mulla oli hammaslääkärisiä. Hammaslääkärisiä ei mitään ihmeempiä ollut. Seuraava aika on sitten siinä tuossa, mitä se nyt olikaan, marraskuussa jo. Tästä piti vähän ottaa painoja pois, koska tämä maksoi 7 €. Siinä on 1,25 ja sitten 0,5 ja 0,5. Eli tuo painaa joku 7 kg, sanoisinko. Ja mä jälkeenpäin huomasin, että siitä puuttuu mä punnitsin sen, niin siitä puuttuu toi 0,25, vai oliko, kiloa puuttuu. Elikkä 9,5 kg painaa toi paino, niin siitä piti ottaa sitten pois noita painoja. Että se on ihan tasainen, ettei se mene vinoon. Ja mitä me löysin mekään tuolta sitten, tuolta. Nämä on varmaan jostain kuolinpesästä nämä. Muistatteko ihmiset? 1 markka. Minä en muista tämmöstä, mutta että olisi ollut mun aikana käytössä, koska tää on vuodelta 1963. Ja oli pakko ostaa tämmönen. Oon nähnyt näitä aikaisemminkin. Ja sitten tässä on 63 vuodelta myös. Tää on vähän kärsinyt tuolta, joo, näkee hyvin. Tää on 5 markan seteli.
vuodelta 1963. Mutta nyt, jos mennään asiaan, oliko tämä Paavo Nurmi vai mikä? 10 markan seteli vuodelta 1986. Ja mikä se siellä takana sitten on? Tässä ei ole niinku muuta kuin toi, jos se oikein heijastuu, niin tuolla näette, että on ihan aito. Ja tuossa on niinku sokeille sitten noi, oli näissä seteleissä noi, että tunniste nää ympyrät. Jos katsoo auringonvaloa vasten, niin tuollahan näkyy sitten tää kyseinen edustaja. Ja tämmönen tuli ostettua. Pitää ostaa lisää näitä markan seteleitä. Näissä niinku toi arvo nousee niinku joka vuosi. Sitten vanhempien joneen pitäisi muistaa, koska tää on 1993. Tämä 20 markan seteli. Tässä on toi justin toi hologrammi. Hologrammi ja sitten tuossa toi viiva. Jep. Elikkäs tämmönen niinku, ei vaan mitään niinku ihmeempiä tässä ollu, että mä kerään kaikkea niinku rekvisiittaa. Te tiedätte sen ja niin poispäin. Laitetaanpas nämä setelit sitten niin tuonne talteen tänne näin niinku muovipussiin ja muovipussiin kun ja sen plastic jutskaan. Siellä ne pysyy hyvin säilössä ja tuota semmoista. Ei siinä mitään. Tämä oli tämän pituinen video. Videota tulee lisää sitten, kun on taas aihetta. Ja sen mä voin sanoa, että Remingtonia odotellessa. Jos ei ole mitään, niin kun Remingtoneita on, niin niitä on monella nimellä, niitä on hiusten kuivaina ja kihartimella ja niin poispäin, niin ei semmosia ole tulossa. Mutta jees, palataan astialle. Se on moikka.